No niin, tässä näemme omaisuuserien ja CI:n elinkaaren ja katsomme seuraavaksi, miten nämä elinkaaren vaiheet ja niihin määritellyt datanhallintatehtävät auttavat meitä pitämään se meidän CMDPn kunnossa, sen datan laadukkaana ja ajantasaisena. Ja jokaisen näihin elinkaaren vaiheisiin pitää olla määritelty datanhallintatehtävät, millä tavalla ja missä vaiheessa ensimmäiset merkinnät omaisuuserästä ja CI:stä syntyvät CMDP:hen, miten niitä päivitetään ja missä vaiheessa. Meidän pitää ymmärtää, miten se data syntyy ja miten sitä päivitetään, kun liikumme elinkaaren vaiheessa eteenpäin. Näille tehtäville pitää löytää vastuutaho. Ja tässä kohtaa kuvaan astuu datan tuottajat ja erityisesti prosessit. Palvelupyyntöjen hallinta varaston hallinnassa, palvelutuotannossa vastaa siitä, että data tulee myös päivitettyä. Eli siellä prosessissa on määritelty ne tärkeät datanhallintatehtävät. Ja loppujen lopuksi tästä kaikesta pääsee sitten nauttimaan nämä meidän datan hyödyntäjät, nämä prosessit, jotka tarvitsevat omassa toiminnassaan sitä dataa käyttöönsä tehokkaasti, sen pitää olla laadukasta, ajantasaista. Konfiguraatiohallinnan arvo oikeastaan realisoituu tässä kohtaa.